Mä luulen, että meillä on niin kuin enemmän mahdollisuuksia ja potentiaalia designilla kuin pitkään aikaan. Että se, että suunnitellaan joku tuote uudestaan tai tähän maailmaan siis, joka on täynnä tavaraa, jos se voidaan tehdä ekologisemmin tai jollain muulla tavalla fiksummin, että siitä on niin kuin hyötyä jopa maailman mittakaavassa, että tehdään kestävämpiä tai huolettavampia tai kevyempiä juttuja. Että ne pitää jollain tavalla aina olla parempia kuin se aikaisempi. Eli voidaanko me pelastaa maailmaa tuote kerrallaan. Mun työni tässä näyttelyssä on U-Light LED-tekniikkaan perustuva valaisin. Lähtökohtaisesti, jos suunnittelee valaisimen, niin se, mun mielestä sen pitää tuottaa niin kuin kaunista tai hyvälaatuista valoa, että se pitää saada sen valon laatu teknisesti kuntoon. Ja tässä siinä on tehty töitä ja mun mielestä se toimii hyvin siinä käytössä, mihin se on tarkoitettu.